Joona. Joona. Tuu tänne näin. Tuu tänne näin. Tuut sä kuvaa. Akta uvu. Entä nabara? Se ei prabort? Joo, sieltä mennään. Sieltä mennään. Eteenpäin, eteenpäin vaan. Se kättä vai? Eteenpäin nyt. Joo. Painetta, painetta. Eli jos haluaa, niin kauan, niin se on päättynyt ja siellä on korjaamassa. Noin käsi ylös ja päällä. Kaksi ottelun numero 76, Jooseppi Kettunen, Yläkikkuro-Kiina, Kasperi Lehtonen, Tsekkaa! Älä anna päätä!
nyt. Oh, ei mitään. Ei, ihan hyvä, Jere. Ihan hyvä. Ihan hyvä. En mä kerinnut kaukut paljon vaattelijaa. Kaikki käsin. Mä voin saada. Ja tämä on vielä ennen kuin aloitetaan
Porsteen Salminen.